Kyllä nyt on oikeasti arvoisat ihmiset todella jännittävää oikeasti seurata, että mitä nämä käärmeet liikkuu täällä. Että. Joo, mä oon Kotvat-herrin luona tässä nyt seuraamassa tämmöistä jännittävää Pystyykö millään tavalla että se liikkuu edes vähän. Mutta niin. On kyllä aivan uskomaton otus. Täytyy sanoa, arvoisat ihmiset. Mä oon silittänytkin tätä käärmettä, se alkoi säisemään. Mutta täytyy kyllä sanoa, että on ihan uskomattoman mukava otus. Että tämmönen uusi terraario tuli kummisetäälle tässä. Mutta ei mitään. Mene kuvin näihin tunnelmiin tätä Ylivieskasta ja palataan myöhemmin.